2 peliä takana. Miltä on nyt tuntunut pelaaminen? No ihan hyvälle. Ei tietenkään liian tyytyväinenkään voi olla, mutta ei tämä nyt missään tapauksessa penkin allekaan ole mennyt. Mitä parannettavaa sä näkisit vielä, mitä joukkue voisi tehdä? No tietenkin ihan tulla tiivimmäksi joukkueeksi ja ei nyt tietenkään auta unohtaa, että maaleja tietenkin voisi tulla enemmän. Ja sieltä jos sit poimitaan, niin ylivoima tietenkin on yksi iso asia, että missä osa-alueella niitä maaleja voisi tehdä. Millainen henki teillä on tuo joukkueen sisällä? No erinomainen. Keneltä lentää parasta läppää pukkarissa? No kyllä se vaihtelee, mutta sanotaan nyt, että Komarovin Leksalta lähtee juttuja, onko ne nyt hyviä vai huonoja, siitä voi kaikki olla omaa mieltänsä, mutta että on siellä monta jätkää ja paljon hyviä juttuja. Onko sulla itsellä jotain rituaaleja, mitä sä teet aina ennen peliä? No onhan tietenkin paljonkin rituaaleja, ei mitään ihmeellisiä, mutta aika saman kaavan mukaan mennään, mutta ei siinä ole mitään muuta kuin ihan normaaleja pelin valmistautumisia. Jes, kiitos. Ja onnea peleihin. Kiitos. Miltä on oma peli tuntunut tähän asti? No ihan ok, että kyllä tässä parannettavaa jokaisella varmaan on, että siitä tähdätään, että nousujohteisesti pelataan. No entä miten oma ketju on toiminut? Ihan hyvin, mutta pari peliä ollaan vasta pelattu yhdessä, että koko ajan vaan yritetään saada paremmin se toimimaan, että eikö se jo huomenna vielä paremmin pystytä tehdä yhdessä juttuja siinä. Minkälainen on henki tällä hetkellä joukkueen sisällä? No, tosi hyvä, että koko ajan menee paremmaksi ja paremmaksi, kun uudet jätkät pääsee mukaan tähän joukkueeseen, niin kyllä täällä yleensä aina on hyvä fiilis täällä maajoukkueessa, ei ole paljon huonoja hetkiä ollut yleensä. Keltä se lentää parasta läppää pukuhuoneessa? Jaa, olisiko se Kontiola tai Komarovi on kanssa aika, mutta se on vähän semmoista tilannekomiikkaa. No mites joukkue, miten pitäisi parantaa nyt vielä huomiseen peliin? No lähdetään nyt, että saataisiin ylivoimalla tehtyä maaleja, että se nyt auttaa hirveästi, että koko joukkue, että kun paljon nykyään pelit voitetaan ylivoimalla ja siitä se voi aukea, kun ylivoimalla muutama maali, niin saataisiin sitä rentoutta siihen peliin. No entä onko sulla itsellä jotain rituaaleja ennen peliä, mitä pitää aina tehdä? Ei ole, että mulla vähän vaihtelee, että joskus tehdään toisia juttuja, kun menee hyvin, niin jatketaan sitä vähän aikaa, ja jos menee huonosti, niin taas vaihdetaan, että ei ole mitään niin perusjuttuja, mitä mä aina teen. No mitä Antti soi tänään aamupalaksi? Ai mitä? Mitä soit tänään aamupalaksi? Mitä me syötiin? Me oltiin siellä Kirkkonummella leipää ja vähän jogurttia ja appelsiinimehuja. No niin, tsemppiä! Kiitos.